sinä tulisi eläväksi meidän sydämessä, niin me löydämme meidän koko lihallisen mielen antaudumme Jumalalle, että saamme täyttyä pyhällä hengellä. Täyttyä sinun rakkaudella. Sinun elävässä uskossa, joka ainoastaan hengessä syttyy palaamaan meidän sydämessä, että me antaudumme ja lihan mielisyys pois tieltä, että me saamme antautua pyhän hengen voimaan tänäkin päivänä. Halleluja, ja kutsutaan meitä Jumala vuorottaa hänen pyhän henkensä meidän päällemme, kaikkien lihan päälle tänä päivänä, varsinkin meidän elämäämme, että saamme elää. Halleluja. Elämänsä tulisi eläväksi
että ei se ole enää, että me elämme. Vain päinvastoin, että Jeesus, hänen henkensä elämä, saa elää meissä. Thank you.
Taivaalle kaikki valtias Herra. Kiitos, että sinä lähetit Jeesuksen meidän elämäämme. Amen. Praise the Lord. Me kiitämme Herraa. Annamme ylistyksen Jumalalle, kaikki valtialle, ja me tulemme tänä päivänä sinun kotiisi. Ja me tuodaan teille hyvän sanan. Minä uskon, että on aika tullut, että Jumala saa meidät herättää. Ja tulla ymmärrykseen, kuinka tärkeää se on ihmisen antautua itsensä kokonaisesti. Ja ymmärtää, kuinka meidän täytyy, kuinka elää Jumalan armossa. Monta kertaa me puhumme armosta, mutta armo onkin elävä. Siinä kun Jeesus tulee eläväksi meidän elämässä. Efesolaiskirja 2.8 sanotaan, että armosta me olemme pelastetut. Kun me ajattelemme pelastuksesta, mitä se tosiaan tarkoittaa? Uskon kautta. Kun Jumala pelastaa ihmisen, niin se muuttaa hänet. Kerta kaikkiaan. Se elämä, mikä Kristuksen on, joka on kantanut ristin kuoleman kautta ja on kuollut ja kolmantena päivänä noussut kuolleista, se uskon voima, joka herätti hänen kuolleista, on se elämä, joka pelastaa meidän uuteen elämään. Että armoiset me olemme pelastetut tai parantuneet, uskon kautta. Ja se on niin selvä, että itsemme kautta. Ja tämä on, joka on Jumalan lahja. Saada Kristuksen elämän tulevan eläväksi meidän elämässä. Saamme kokea sitä rauhaa ja rakkautta ja puhdas oma tunto, kun hän pesee meidän Kristuksen veressä. Ja sanotaan 9. jakeessa näin, että tekojen kautta, toisin sanoen, ei se ole kysymys, mitä me saamme aikaa meillä omilla teoillamme, niin että me voisi siitä kerskata, että katso, kun minä teen tämän ja minä teen tuon ja minä nyt elän tällä lailla ja yritän kaikista parhaasti tehdä, mitä on hyvää. Ja me sitten kerskaamme siitä, mutta kuulkaa, rakas ystävät, ei se armo anna sellaiselta, mitä me itse kykenemme tekemään. Et jos me itse teemme sen omin voimin, niin mitä armoa siinä on? Kato, Jumalan armo antaa uuden elämän tulla eläväksi meissä. Se sanotaan 10. jakeessa, että sillä me olemme hänen tekonsa luodut. Toisin sanoen, Jumala on luonut meihin sen elämän, mikä on hengessä, Kristuksessa, Jeesuksessa. Se elämä, mikä on hänessä, joka tuo hyviä töitä varten. Ja se sanotaan niin selvästi, joka Jumala on edeltäpäin valmistanut. Jumala on valmistanut tämän elämän sinulle. Että me voisimme niissä vaeltaisimme. Halleluja. Johanneksen 1. luku 7. ja 18. luku. Voimme katsoa sen Raamatun paikkaa. Halleluja. Eikö ole valtava ajatus tässä, kun puhutaan. Sanotaan näin selvästi tässä Johanneksen 1. luvussa 17. jakeesta. Sillä laki on annettu Mooseksen kautta, mutta armo ja totuus on tullut Jeesuksen Kristuksen kautta.
Toisinsa ei kukaan ole Jumalaa milloinkaan nähnyt. Ainokainen poika, joka on isän helmassa, on hänet ilmoittanut. Toi kun se ilmoittaa, se antaa meille tietää, mutta myös ei se yksisä, että me tiedämme siitä, mutta me saamme kokea. Halleluja. Laki, joka perustuu tekoihin ja myös lain tekoihin, mikä meinaa 10 käskyn pitäminen ja Vanhan testamentin liiton mukaisesti, että mitä me yritimme itse tehdä omin voimin lakien mukaisesti, mutta myöskin se tarkoittaa sen, että ei yhdistää lain tekojen kautta. Me myöskin meidän omien tekojemme kautta yritämme tulla hyväksi ihmiseksi. Tämä on, kun ihminen yrittää elää omin ihmisen liallisella voimalla ja palvella Jumalaa. No, suurin osa kansasta on oppinut, kuinka palvella Jumalaa omin voimin. Mutta meillä ei ole kysymys täällä, että me omin voimin palvelemme Jumalaa, vaan me antautuisimme Pyhälle Hengelle, että Pyhä Henki saisi tulla sisälle ja sytyttää palaamaan tämä elämä henki ja elämä, joka on Jumalan armossa, eikä tulo Kristuksen kautta. Jos me tänään avaamme sydämen Jumalan armoon, joka ainoastaan tulee Jumalan elämästä, Kristuksen Jeesuksen kautta, se tulee ainoastaan Pyhässä Hengessä. Ja tämä Pyhä Henki on tuleva elämäksi meissä, kun me uudesti synnytetään ylhäältä Jumalan armosta. Tämä kokemus muuttaa ihmisen, että me nöyrymme Jumalan luokse ja pyydämme apua, että Herra, armahda minua ja muuta minut ja pelasta. Ja ole armollinen meitä kohtaan, kun me nöyrymme hänen eteen ja pyydämme anteeksi kaikki meidän syntimme, että hän pyyhkii sen pois Jumalan armon voimassa. Halleluja. Halleluja. Me ymmärrämme, olemme syntynyt eläväksi sieluksi alkuperäisesti, joka on lihallisesti syntynyt. Mutta me kyllä nyt ymmärtämme, että olemme syntyneet hengessä kanssa. Se elämä, joka tulee taivaasta, joka on Pyhässä Hengessä. Toisin sanoen, kun me uskomme Kristukseen, Jeesukseen ja hänen armoon, hän antaa elämän. Hän antaa se Pyhän Hengen voima tulla sisälle, kun ihminen avaa sitä. Ja ei yritä sitä tehdä itse, vaan sanoo, että Herra, minä luotan sinun tänä päivänä, että sinä voit pelastaa minua. Halleluja. Ajattelkaa nyt, kuinka yksinkertainen tämä asia on. Mitä Jumala jo eltäpäin jo valmistanut meille hänen Raamatun sanan mukaisesti. Halleluja. Toinen Pietari, ensimmäinen luku ja 2. jae sanoo, armo ja rauha, lisääntykö? Toisin sanoen me anomme, että Jumalan armo ja hänen rauhan lisääntykö teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Se on niin tärkeää meidän ymmärtää, ei ole kysymys, minä seurakunnassa sinä käytän, minä kirkossa sinulle nimesi on kirjoitettu, vai päinvastain on kysymys, että on saanut Jumalan armoa ja rauhaa Pyhässä Hengessä, joka on nyt syttynyt palamaan, kun me olemme nöytyneet ja antautumme itsemme kokonaisesti Jumalalle. 3. jae sanoo, koska hänen jumalallinen voimansa
on lahjoittanut meille kaiken. Toisin se on se jumalallinen voima, joka nyt on lahjoittanut teille kaiken, mikä elämään ja jumalallisuuteen tarvitaan. Toisin sanoen Jumala luo tämän elämän sinussa. Me tarvitaamme tätä jumalallista elämää meidän elämässämme. Ja hänen tunteemme sensä kautta, että me tulemme tuntemaan ei suinkaan Raamatun paikkoja, mutta me tulemme tuntemaan se sana, joka tulee eläväksi, joka alkaa elämään meidän sydämessä. Me tulemme tuntemaan Kristuksen elämän, joka elää meissä, joka on kutsunut meidät. Jumala kutsuu meidät tänäkin päivänä kirkkaudella ja täydellisyydellä. Ajattele, Jumalalla on se täydellisyys, eikä meissä. Vaan meissä tulo täydellisyyden elämä, kun me antaudumme Kristukselle ja Jeesukselle, ja silloin me tulemme eläväksi. Joiden kautta, neljäs jakeessa, joiden kautta hän on lahjoittanut meille. Jumala sanoi, hän on lahjoittanut tämän elämän meille. Kalliin. Ja meidän suurimmat lupaukset, tämä on lupaus, mitä Jumala kykenee täyttämään, kun me uskomme häneen, että te niiden kautta tulisitte. Ajattelette, niin tämän kautta tulisitte osalliseksi jumalallisesta luonnosta. Ajattele jumalallisesta luonnosta osalliseksi niin, että ja pelastuisitte. Ajattele, se on se luonnollinen jumalallisella elämällä osalliseksi me pelastumme. Ja siitä turmelusta, mikä tulo maailman himojen tähden vallitsee. Eikö se ole valtavaa ajatella, että kuinka Jumala tällä lailla valmistaa hänen armoa meille ja me voimme antautua rukouksessa ja antaa koko elämämme pyhälle hengelle, että Jumala tulisi eläväksi, eikö niin? Me tulemme jumalisesta luonnosta osalliseksi ja me saamme elää Kristuksen elämässä. Me saamme kokea se Jumalan rakkauden elämästä ja myöskin kaikista suurin asia, me saamme kokea Pyhän Hengen elämä nyt saa tulla asumaan meidän sydämessä. Meistä tulee enemmän kuin, niin kuin seurakunnan palvelija, meistä tulee elämän Jumalan palvelija. Ja silloin, kun me tullaan elämään Jumalan palvelija, niin me yhdymme siihen elämään ja me voimme rakastaa toinen toistamme niin kuin me rakastamme Jumalaa koko sydämessä, joka nyt on syntynyt. Jumala synnyttää hänen armostaan, että meistä tulisi mikään. Meistä tulee uusi luomus. Tässä on kysymys enemmän kuin parantaa sairaita. Tässä on kysymys parantaa meidän sillä lailla, että meistä tulee uusi ihminen. Kun katsoo 2 Korintolaiskirje 5:7, jos joku on Kristuksessa, ajatelkaa, että sanotaan, minä olen Kristuksessa, Jeesuksessa. Mitä tapahtuu, kun Jeesus Kristus tulee ja elää sinun sydämessäsi. Niin se on niin selvästi sellainen, että hän on uusi luomus. Uusi luomus on luotu Pyhässä Hengessä. Ja sinusta tulee uusi luomus. Valtava
Me saamme ottaa sen vastaan, kun me uskomme. Ja se, mikä on vanha, ajatella, mikä on se vanha, sen lihallisen ihmisen syntinen elämä. Ja se, mikä on vanha, on kadonnut. Tosin ajatelkaa, kun syntisen elämä katoaa, ettei se enää elä. Kerran me antaudumme uuteen elämään. Ja sen takia se on niin selvästi tässä sanotaan, katso. Katso, uusi on tullut sijaan. Meidän täytyy ymmärtää tämä viimeisen päivän vuorotus, joka Jumala vuorottaa henkensä kaiken lihan päälle, on se elämä, kun kaikki uusi tulee sijalle siihen pisteeseen, että me kokonaisesti annamme itsemme Jumalalle, Pyhälle Hengelle ja Hänen sanalle. Tämä vanhas luomus on syntinen ihminen, joka on lihassa ja se on kadonnut. Se on poistettu pois ja uusi luomus, joka Jumala luo pyhässä hengessä Kristuksen elämässä, on nyt tullut elämäksi. Kuinka? Niin yksinkertaisesti uskota armosta me olemme pelastettu ja uskon kautta. Ja se on niin selvä, se onkin Jumalan lahja. Kun siis Jumala sitten tietää tämän asian, hän alkoi valmistamaan hänen lähtöä tästä maailmasta. Ja hän alkoi valmistamaan opetuslapsia, jonka puolesta hän julisti 3,5 vuotta tässä maan päällä. Ja hän valmisti heitä hänen lähtöön maailmasta. Sen takia, kun luetaan Johanneksen 16.7. jae, kuitenkin minä sanon teille totuuden. Jumala haluaa, että me uskomme hänen totuuteen. Halleluja. Sillä minä sanon teille totuuden, teille on hyväksi. Tämä on sinulle hyväksi, että minä menen pois. Ajattele, Jeesus henkilökohtaisesti piti mennä pois. Kyllä me ymmärrämme, että kun hän poistui tästä maailmasta, hän kuoli ristinkuoleman kautta pois. Halleluja. Mutta vaikka hänet pistettiin sinne hautaan ja kiviin lyötettiin päälle, niin ei jäänyt siihen hautakormion sisälle, vaan Jumala herätti hänen kuolleista, että sen piti mennä pois. Sillä ellen minä mene pois, toisin sanoen, ellen minä kuole ristille ja hautahan kammioon, ei sanoa, että jos en minä mene pois, niin ei puolustajat tulla teidän tykönne. Ajattele, minkä takia Jumala haluaa, että hän menee pois. Aivan sen takia, kerran Raamatun sana täyttyy siinä, kun me uskomme hänen uhriin, jossa hän kuoli meidän syntimme edestä ja voi sen uhrin kautta pestä meidän puhtaaksi Kristuksen veressä ja armossa ja samalla poistaa tämän vanhan ihmisen elämän ja sitten herättää, niin kuin herätti Jeesuksen kuolleista, niin meidän nyt herätetään hengessä uuteen elämään. Halleluja! Ja hänen piti viedä pois, että jos hänen mene pois, niin tämä elämä, joka tulo pyhästä hengestä ja meidän puolussa, ja ei voi tulla meidän tykö ennen kuin tämä sana täyttyy. Ja meidän täytyy ymmärtää, meidän Jumalan palvelus ei ole siinä, että mitä me teemme aikaa tässä maailmassa, miten me palvelemme teidän hyvää elää, vaan päinvastoin meidän täytyy kosketukseen siihen elämään, joka herättää meidän kuolleissa uuteen elämään, että me vapaudumme synnin vallasta ja saamme nyt elämään.
niin selvästi sanoi, että ellei minä mene pois, ei puolusta ja tule minun tyköni, mutta jos minä menen, ja hän on mennyt, halleluja, niin minä hänen teille lähetän, minkä sen hengen, sen Jumalan voimaa, sen pyhän henki, halleluja, puolustaja. Ja se on niin selvästi tässä 8. jakeessa, että kun hän tulee, halleluja, tuo pyhä henki, joka tulee sinun elämään. Ja kun hän tulee, niin mitä hän tekee meissä? Me saamme kosketuksen elämän, pyhän hengen elämään, ja se on elävä. Ja hän puhuu meille, hän ohjaa meitä, hän opettaa meitä, ja hän tietää kaiken, hän parantaa meille, hän vapauttaa meille, ja tekee kaiken uudeksi, niin se sanoo näin, että kun hän tulee, niin hän näyttää. Se näyttää, ilmaisee meille maailman todeksi synnin. Amen. Toisin sanoen, pyhä henki näyttää se synti, joka pitää sinun orjana, mutta myöskin se pyhä henki näyttää sen sinulle, että me voimme nöyrtyä tehdä parannuksen synnistä, että me saamme Kristuksen kautta vapauden. Ja sitten sanoo, ja hän kun tulee, se näyttää maailman myöskin vanhuskauden. Ja se vanhuskaus on se elämä, joka on Kristuksessa, joka tulee elämään meissä. Halleluja. Ja sitten myös tuodaan esiin tuomio. Kun mä ajattelemme tuomiota, hän tuomii se synnin hänen kuolemansa kautta, mutta myöskin se tuo esille sen tuomion, joka tulo ihmiselle, joka hylkää Kristuksen elämän ja armon. Sen takia meidän täytyy ymmärtää, miksi Jeesus piti lähteä pois tästä maailmasta, että me saisimme tulla osalliseksi tähän elämään, että me saamme elää Kristuksen elämässä. Ei ole valtava. Tässä sanotaan Johanneksen 14. luvussa 2. jakeessa. Ajattele, hän valmisti opetuslapsia niin kuin hän valmistaa meitä tänäkin päivänä. Siellä sanotaan näin niin selvästi Johanneksen 14. jae 14. luku. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Kun me ajattelemme sitä asuinsijaa, niin me ikinä ajattele, että meidän ruumis tulee asuinsijaksi, minä hän tulee elämään. Jos ei niin olisi, sanoisinkin minä teille. Sitten sanoi, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Se valmistaa meille paikan, ja monta kertaa, kun me ajattelemme, että se valmistaa sijaan, me ajattelemme taivaaseen, mutta ei olekaan alle ajattele, että se valmistaa sen sijaan, minne hän voi tulla meidän elämäämme. Halleluja. Sano näin. 3. jakeessa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaan, ajattele, me ei ollenkaan ymmärtää, että hän on jo valmistanut teille sijaa siinä, kun hän kuoli ristillä. Se on jo valmistanut sen sijaan, että me voimme tulla tähän elämän hengen voiman alle elämään. Ja sitten kun sellaisen tulo sijaa valmistamaan teille sijaan, tulen minä takaisin. Toisin sanoen, kun hän menee pois, hän sanoo, että hän tulee takaisin ja otan teidän tyköni, että me päästään siihen kosketuksen elämän Jumalan kanssa, kun me tulemme hänen tykönsä. Ja sitten sanotaan näin, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. No se, missä se oli? No taivassa. No kyllä hän on siellä, mutta se on vielä syvempi kysymys, että tekin olisitte siellä, missä minä olen, taikka sanotte, me olemme sitten pyhän hengen sisässä ja pyhä henki on meidän sisässä, että meistä tulee yksi.
me tulemme yhteyteen elävän Jumalan kanssa. Jumalan armossa. Tämä on se armo. Pyhityksen elämä Kristuksessa Jeesuksessa tulla elämäksi meissä. Halleluja. Niinhän sitten tietysti opetuslapset, kun ne kuulivat tällaisen sanan, se sanoi, ja minä menen edesakeessa ja tien sinne, ne tiedät. Ne tiedät, kuinka se tie menee. Niin eikö siellä ilmeny Tuomassa, niin sanoi, Herra, me emme tiedä, mihinkä sinä menet. Kuinka me sitten tiedämme tien? Ja monta kertaa me ajattelemme, se on niin kuin, että me menemme maantietä toiseen kaupunkiin, niin kuin Vaasasta mennään maantietä kautta valtatietä, kun me päästään Helsinkiin. Että se meni niin kuin Helsinkiin, se Jeesus asui Vaasassa. Halleluja, tai jos olet Superissa, niin se menee Torontoon. Halleluja, valtatietä sinne. Mutta Jeesus ei kuulu ollenkaan sitä tietä, että tämä tie on ihmisjärjellä ymmärtävä asia, että tämä on hengellinen asia. Hän valmistaa teille sijaan, hän valmistaa meille tien, että me pääsemme osalliseksi tähän taivaalliseen elämään, jumalallisuuden luonnon osalliseksi, joka tulee meidän sydämeen. Se tie, joka menee tästä järjestä sydämeen. Halleluja. Tästä vielä ihmisajatuksesta, hengellisen ajatuksen Kristuksessa. Halleluja. Sanotaan näin, me saamme tulla osalliseksi Kristuksen elämässä, pyhässä hengessä, joka perustuu Jumalan sanassa. No kuinka tärkeä on nyt meidän antautumaan ja antautua meidän itsemme ja nöytymään. Ja antaa meille koko elämämme Jumalalle, ei yksistään, että tulee ja asu sydämeen, vaan vielä syvemmin tulee ja opeta minun antautumaan sinun elämälle, että minä saan elää sinun pyhässä hengessä ja ottaa sen vastaan, että hän saa pestä meidän samalla. Meidän oma tunto ja antaa uuden elämän sen tilalle, joka on luotu jumalallisella luonnolla. Ja me tulemme osalliseksi tähän elämään. Se sanoo niin, että voisimme sitten Jumala meidän pelastaa. Ja yksistään, mutta parantaa meidän mielemme ajatukset ja murheet ja katkeruudet ja syntit. Pyyhkiä kaikki pois synnyt tämän Jumalan armon kautta. Halleluja. Ja sitten me tulemme osalle, että minä hän on mekin samalla siellä. Ja tämä on se viimeisen päivän vuodatus on siinä, että Jumala kirkastaa hänen seurakunsa ja pyhittää heidän pyhällä hengellä uuteen elämään, joka on hengessä, eikä suinkaan ulkonaisesti ulkokultaisella Jumalan palveluksen lihassa näyttää ihmiset, että me palvelemme Herran, vai päinvastoin hän saa elää ja hän loistaa ja hän täyttää ja muuttaa meidän elämämme hänen armonsa hengellisen elämän kanssa, joka nyt saa asua meissä. Niin, että minä hän on, mekin saamme olla siellä, minä hän on. Ja hän tuloo ja asuu, ja hän tuloo antaa meille pyhän hengen, puolustaja, joka tuloo asumaan meidän sisälle, ja me tulemme yhteyteen siihen elämään, me rukoilemme hengessä. Ja kun me elämme pyhän hengen voimassa, ja me saamme lukea Jumalan sanaa, että Jumala sitten saa aukasta meidän ymmärrystä tähän totuuteen ja tulla osalliseksi siihen. Näin yksinkertaisesti me nyt alkamme antautumaan kokonaisesti hänen elämään.
Me kokonaisesti antaudumme siihen rakkauden voimaan ja elämään. Me antaudumme Jumalan uskoon, joka on hengissä, joka on Kristuksessa, joka ainoastaan tullut Jumalan hengessä. Halleluja. So, kun me teemme parannuksen meidän syntisestä elämästä, Jeesus pesee meidän puhtaaksi hänen armon kautta ja sitten hän herättää meidän uuteen elämään, vanhurskauden elämään, jonka kautta me uskon kautta tulemme osalliseksi, jota me ei itse voi millään täyttää. Ja me tänä päivänä ainoastaan antaudumme itsemme kokonaisesti Pyhän Hengelle. Se on niin selvä, että Jumala saa tänä päivänä aukaista sinulle hänen elämänsä niin, että me saamme tahdokko elää Kristuksen elämässä. Tahdokko antautua. Oletko valmis nöytymään ja antaa Jumalan vapauttaa siitä taistelusta, mitä sinä olet itse yrittänyt valvoita omin voimin sinun lihan heikkouden kanssa ja antaa Jumalan armon pyhähenken voiman täyttää ja vapauttaa ja parantaa sinun ruumiisi ja sinun mielesi ajatus. Hän on kantanut kaikki meidän kaikki surut ja vaivat ja sairaudet ja hänen haavojensa kautta. Hän on jo meidän parantuneet, että me otamme osallisen siihen elämään, mikä meissä on jo. Ja hänen voimansa kautta me olemme nyt vapautettu. Jos tämä on sinä tänä päivänä, ja sinä todet tätä ja nöyryt tänä päivänä Herran, niin rukoilkaamme nyt tänne. Ja ottakaa osaa yksinkertaisesti sanoa Jumalalle, että minä tahdon antautua itseni sinulle. Minä tahdon, että sinä peset minun sydämeni, minun ajatukseni, minun oma tuntoni ja minun kaikesta saastaisuudesta ja epäpyhyydestä, että sinä pyhit minusta pois tämä ulkokultaisuus, Jumalan palvelus, jota tehdään lihassa, ja synnytä minun sydämessä uuden elämän, joka Pyhä Henki voi armosta antaa meille uskon kautta, joka nyt tullut meille se lahja, mitä Jumala antaa meille. Rakas Jumala, me nöyrymme kaikki, jotka on kuuliaisessa tässä Jumalan sanassa, minä ikinä te kuulette tänä päivänä, ja nöyrtyen sinun eteesi, mikä vaivat ja mikälaiset kahleet ovat sinun elämässä, niin sano, että Herra, minä tahdon, että sinä peset minut ja vapautat minut ja anna mulle uusi elämä, että voin alkaa kasvamaan ja palvelemaan ja oppia rukoilemaan ja elämään sinun Pyhän Hengen voimassa, että sinä tulisit eläväksi joka päivä elämässä ja alkaan palvelemaan elävää Jumalaa ja minä tulen osalliseksi elävän seurakunnan kanssa, joka on jumalisella luonnolla tullut osalliseksi. Ja me yhdymme Kristuksen elämän Jumalan kanssa ja valmistamme itse Jeesuksen takaisin tuloa, että me olemme sitten valmiina siinä päivänä, kun hän tulee takaisin. Me kiitämme sinua koko sydämellä ja koko mielemme ajatuksella ja olemme kiitosta täynnä ja me mennään ja ylistetään Jumalaa ja annetaan kaikki kunnia hänelle, rakas Jumala. Halleluja.
Nyt minä menen nyt ja laulan vielä yhden laulun tässä loppulaulu ja sitten meillä on kahvijuhlat siellä keittiössä ja me yhdymme sitten kiitoksella ja te, jotka olet kotona tällä hetkellä, niin tekin voi tämän laulun jälkeen pitää kahvipaussi ja kahvijuhlat siellä kotona ja saat pullaa ja hyvää ruokaa antamisen, mitä sinä olet valmistanut tämän kokouksen jälkeen ja saatte kokoutua toinen toistenne kanssa osalliseksi tästä iankaikkisesta elämästä. Antaudumme itsemme tänä päivänä ja kiittäkäämme Jumalaa ja olkaa vapaita elämään nyt hetkessä yksinkertaisesti näin, kun me ylistämme Jumalaa ja me antaudumme rukouksille ja ylistykselle itsemme elämään. Siunausta kaikille ja rukoiltaan ja kiitetään ja muistakaa mua rukouksessa, että päivä tulo, kun minä tulen Suomeen ja julistamaan sanaa ja ympäri maailmaa jokaiselle, joka tahtoo tulla kuulijainen tähän sanaan. Herra, siunaa teitä kaikkea tänä päivänä ja parantakut ja koskettukaa jokaista henkilöä, jota kaipaa, että Jumala koskettaa, pelastaa tai parantaa. Tai siunaa joka päivä sillä siunauksella Jeesuksen nimessä. Aamen.